Kiitoksia. Vuosi sitten mä olin Iisalmessa. Samassa tapahtumassa silloin oli RKTL organisaationa, nyt on lyhenne ja logo vaihtunut. Anne-Mari sanoi, että puhui jotain sinisestä biotaloudesta. Nyt on menossa tällainen biotalousbuumi, voidaan sanoa. Siitä puhutaan joka paikassa, en tiedä onko se nyt niin uusi asia. Meillä oli 1900-luvun alussa, 1800-luvulla luonnonvaratalous ja sitä ennen ollaan perustunut kaikki meidän olemassa olevan luonnonvaroihin. Sitten siirryttiin tähän fossiilitalouteen ja nyt huomataan jossakin vaiheessa sitten, että eihän tämä menekään tämä systeemi tälle, että oikein kestävästi ei pystytä se öljyn kivihiilen varassa elämään, pitää taas palata niihin luonnonvaroihin, tällaisiin uusiutuviin luonnonvaroihin. Ja ollaan keksitty tämä biotalous sitten. Sitä on mietitty, mitä se tarkoittaa ja miten se määritellään. Tuolla on jotain tällaisia avainsanoja, resurssiviisautta ja kestävää kehitystä, lisäarvoa raaka-aineille ja tällaista, mitä siihen biotalouteen liitetään. Ensimmäinen sinisen biotalouden toimija Suomessa todennäköisesti oli Konsta Pylkkänen. Hän sai elantonsa biotaloudesta ja ajatteli sinisiä ajatuksia Lentuan saaressa tietämättä olevassa sinisen biotalouden edustaja. Biotalousstrategia, siinä on kolme eri ministeriötä viime vuonna tehnyt. Tällä hetkellä biotalouden arvoksi arvioitu noin 60 miljardia euroa vuositasolla Suomessa. Metsäteollisuus on siitä tuollainen noin puolet tai metsään perustuva teollisuus. Tässä on sekä puujalostussaha mukana. Tavoite olisi nostaa tuo 10 vuoden päästä 100 miljardia euroon. Tätä hallitusta voidaan sanoa biotaloushallitukseksi. Hallitusohjelmassa on mainittu tuo sininen biotalous, tosin suluissa, mutta kuitenkin ihan erikseen yhtenä biotalouden osa-alueena. Viime vuoden puolella toi maa- ja metsätalousministeriö tilasi silloiselta RKTL:ltä sinisen biotalouden esiselvityksen, jossa meillä oli tehtävänä määritellä tuo sininen biotalous, tehdä kansainvälinen katsaus, missä mennään, hahmottaa nykytilaa sekä ennen kaikkea niitä potentiaaleja, mitä meillä on, ja järjestää toimijoille sitten työpajoja siitä aiheesta. Mitä tuo sininen biotalous sitten on? Tuota se ei ole, vaikka se onkin sinistä. Sininen viittaa siihen veteen, eli kaikki tällainen veteen liittyvä biotalous, se määritelmä ei ole mitenkään eksakti. Meillä on hyvin vaikea löytää sellaisia biotalouden asioita, mitkä ei millään lailla leikkaisi johonkin veteen, mutta tämä on määritelty sillä tavalla, että se hyödyntää vedessä tapahtuvaa tuotantoa taikka veden fysikaalista kiertoa. Tuossa on muutamia tuollaisia sektoreita, mitä siihen kuuluu. Kuuluu energiaa, elinkeinokalataloutta, sitten ihan luontoarvot itsessään, ruoantuotanto, vesihuolto on yksi hyvin tärkeä osa tätä sinistä biotaloutta, vaikka sitä ei tule aina ajatelleeksikaan. Sitten on matkailu, vapaa-aika. Näihin kaikkiin liittyy liiketoimintaa, koska siellä on se biotalous-sana. Se talous viittaa siihen rahan käyttöön, eli siellä pitäisi eurojen liikkua ja työpaikkoja syntyä. Muutaman keskeisen liiketoiminta-alueen vuotuinen arvo, nämä on arvioita. Vesiliiketoiminta on noin 4 miljardia. Vesiliiketoiminnalla tarkoitetaan tässä yhdyskuntien vesihuoltoa, jäteveden käsittelyä, siihen liittyvää tekniikkaa, tietotaitoa. Veteen liittyvä energia, noin 420, tämä on pääosin vesivoimaa. Elinkeinokalatalous on muutaman vuoden takaa arvioitu 735 euroa. Se on siitä pikkasen hilautunut ylöspäin. Nykyinen arvioitaan tällaisessa 900 pintaan. Virkistyskäyttö on tässä arvioitu reiluun 3 miljardiin euroon. Sen määritteleminen on hyvin vaikeaa, miten me arvostetaan rahallisesti se, että arvotetaan rahallisesti esimerkiksi virkistyskalastuksen arvo. Me saadaan saalille joku rahallinen arvo tuottajahinnan kautta, mutta se virkistyshyöty ja se hyöty yhteiskunnalle, mikä siitä tulee, että ihmiset voi paremmin, niin se on hyvin vaikea arvioida. Tässä on käytetty erilaisilla tavoilla laskettua
vapaa-ajan kalastuksen arvoa sekä sitten kesämökkien arvoa myöskin. Kesämökit on hyvin sidoksissa vesistöön, eli ne voidaan laskea tuon sinisen biotalouden tavallaan aineettomien arvojen osastoon mukaan. No miten tämä liittyy sitten vesistöjen kunnostukseen? Yleensä odotetaan, että vesistöjen hyvä tila on edellytys tuolle sinisen biotalouden kasvulle, mutta toisaalta myöskin talouden kasvu saattaa jossain tapauksessa aiheuttaa vesistöjen tilan heikkenemistä, mutta näin ei tuota saisi olla. Ja kunnostus voi sitten tuoda uutta liiketoimintaa, niin kuin on tähänkin mennessä tuonut, mutta se voisi olla isompaa. Ja sitten parhaillaan sitten uusi liiketoiminta voisi parantaa niiden vesistöjen laatua. Yksi ajatus tässä biotalouskuviossa on se, että toisen jäte voi olla toisen raaka-aine, eli ei ole niin kuin mitään hyödyntämättömiä jätteitä olemassa. Vesistöjen tilaa ajatellessa, niin siinä on tietysti fokuksessa noin ravinteet ja kalatalous. Kaikki tiedetään tilanne, että järvessä on liikaa ravinteita ja pellossa liian vähän, koska niitä sinne pitää lisätä. Meillä syntyy karjanlantaa noin 20 miljoonaa tonnia vuodessa Suomessa, tai tässä on kaikki kotieläimet. Eli se tekee noin 4 tonnia jokaisen takapihalle. Pihalle, ja kukaan ei sitä sinne tietenkään ota, ainakaan kerrostaloasukkaan. Se sisältää fosforia tuommoisen vajaa 20 miljoonaa kiloa ja typpeä 100 miljoonaa kiloa. Ja meidän yhdyskuntien puhdistamon lietteestä tulee sitten jonkun verran myöskin sitä ravinteita. Vuotuinen käyttö meillä on 35 miljoonaa kiloa ja 237 miljoonaa kiloa. Tämä sisältää maa- ja metsätalouden käyttämän lannoitteen. Nämä luvut on vähän sinne päin, koska näiden tilastointi on vaikeaa. Näin olen ymmärtänyt tuota ravinnepuolen henkilöiltä. Mutta kuitenkin tuota kierrätystä lisäämällä niin voitaisiin saada tuota niin tehoja siihen. Tässä on sellaisia ongelmia, että kierrätyksen kannalta lanta on siellä, missä sitä ei tarvita, eri puolilla Suomea, ja sen kuskaaminen ei nyt sitten ole oikein kätevää. Lähteä viemään Länsi-Suomesta Itä-Suomeen traktorilla lantakuormaa. Eli siinä tarvittaisiin tällaista prosessointia ja muuta, että saataisiin tuotteeksi. Tulevaisuudessa todennäköisesti käy niin, että ravinteet tulee niukkuustekijäksi, niiden hinta nousee, ja ne voi olla jopa strategisia luonnonvaroja. Mutta ne on kuitenkin oleellinen tekijä sinne vesistöjen laadulle. Sisävesistä kalaa saadaan, tuo vähän hassusti ilmoitettu, että nykyään 23,4 miljoonaa kiloa tai joku parin vuoden takainen tilasto, mutta tuolla 20-30 miljoonan kilon tietämille ja sen sisältämät ravinnemäärät, kun verrataan tuohon vuotuiseen käyttöön, niin ne on hyvin pieniä, eli niillä ei ole merkitystä siihen ravinnetasapainoon siinä mielessä. Kalatalouden vaihtotase, vientiä meillä on noin tuo ohut viiva tuossa. Meillä on noin 45 miljoonaa euroa vientiä ja tuontia on sitten huomattavasti enemmän, noin 400 miljoonaa. Eli me jäädään miinukselle tuonne 350 miljoonaa euroa vuodessa kalatalouden vaihtotaseen takia. Miettikää sitä aina, kun syötte norjalaista lohta ja tonnikalaa. Niin, mutta kun saisi sitten sitä suomalaista. Päästään siihen. Meillä on sisävesissä. Osa kannoista on uhanalaisia, niin kuin tiedetään hyvin, mutta iso osa on myöskin niukasti hyödynnettyjä. Jos tämä suurten biomassojen, eli tarkoitan täällä nyt särkikaloja, ahventa, muikkua, jos niiden kalastus tulisi kannattavaksi, niin tavallaan se lopettaisi tämän hoitokalastuksen tarpeen, eli se resurssiarvo muuttuisi siitä nykyisestä haitallisesta asiasta positiiviseksi. Me ollaan siinä esiselvityksessä hahmoteltu hyvin karkeasti noita potentiaaleja. Esimerkiksi muikkusaalissa siellä olisi 1-3 miljoonan kilon lisävara kalastukselle, ahvenessa muutama miljoona kiloa, särkikalossa sitten muutama 10 miljoonaa kiloa. Korostan vielä, että nämä on hyvin karkeita arvioita, mutta ainakin noissa kalakannoissa olisi mahdollisuutta tehostaa kalastusta ja siellä pystyttäisiin kestävästi kalastamaan. Kaikki hoitokalastuksen kanssa tekemissä olleet tietää sen, että särjet ei pyytämällä lopu sieltä järvestä, jos vähän liioitellen sanotaan. Rahallisesti
tämä on tuottajahinnoilla laskettuna, niin me saataisiin sieltä muikusta pari 3 miljoonaa lisää euroa, ahvenesta saman verran, särkikaloista muutamia miljoonia myöskin, mutta tämä tarkoittaa, kun tämä on tuottajahinnoilla laskettuna, niin ne tuottajahinnat on esimerkiksi särkikaloille hyvin pieniä. Mutta jos sitä saataisiin jalostettua, sitä lisäarvoa siihen pikkasen, tässä on silakasta laskettuna esimerkkinä. Tällä hetkellä tuottaja saa tonnista silakkaa noin 280 euroa. Se menee pääosin rehuksi, pieni osa ihmisravinnoksi. Jos se kaikki menisi elintarvikkeeksi, niin saisi 450 euroa, samaten kalajauho, kalaöljy, ollaan arvioitu tuota luokkaa. Mutta jos siitä silakasta onnistuttaisiin tekemään sitten kun tämmöinen lisäravintoaine, proteiinituote, niin sen tonnin hinta tai arvo olisikin jo 5 tonnia siinä vaiheessa. Eli jalostamalla saadaan siihen lisäarvoa sille tuotteelle, jonka tuottajahinta on hyvin alhainen siinä lähtötilanteessa. Tämä on yksi biotalouden tällainen peruskulmakivi, että jalostamalla saadaan lisäarvoa ilman, että sitä luonnonvaraa hyödynnetään enemmän. Tulevaisuudessa skenaario voisi olla tollainen, että järvikalan menekki kasvaa, siinä on nämä lähiruokaterveellisyysbuumit, saadaan miten pitkälle ne kantaa. Tietoisuus sitten näistä talousvaikutuksista ja yhteiskunnan tukitoimilla voidaan tätä edistää. Vähän liioittelusti sanottuna syötetään särjet vangeille ja vanhuksille ja sotilaille, niin päästään eteenpäin tässä. Ja jos se järvikalastuksen kalastus tulisi kannattavaksi, niin se hoitokalastuksen tarve siitä poistuisi ja sitä tulisi kannattava resurssi. Vaihtotase paranisi ja tulisi uusia työpaikkoja. Kiitoksia.